Linuxissa. Thank you.
Hyvä mukaan. Pelataan sille puoleen kenttään ja vetään siihen. Juha, se äijä. Siellä on oikein vähän.
Sami hyökkä. Sami vielä takatolpalle Antille ja Antti vielä Hannulle ja Hannu tekis maalle. Niin, että vähän liikaa. Kaikki on siellä, joku
ykköseen kääntyy. Maali heitolla 3-1. Pelataan koko ajan ohi. Se pyörii koko ajan käytössä ylivoima, että me jää yksi kärppimä. Sami.
epäonnistu. Aika Pasi heitti vähän vaikeamman pallon. Eikö sä olla ottanut 2 ja syöttänyt 3 niin kuin sanoo? Olis tehnyt 3+3 sen saa. Niin. Haluais tehdä tuu. Keskuta, keskuta! Iso jo! Okei! Thank you.
aika vihainen veto. Sami, keskity! Eikö soro hattu tehty? Nikolle kolmas talo. Santa Claus avasi maalintilinsä, maalintitienä Teemu Töyräs ja syöttäjä Leikien Mahan. Thank you.
sitten. Miksi tää näkyy eri? Hän ei voi syöttää. No niin, keskittää oikein. Oikein, saakka oikein. Saakka oikein edelleen. Vai ei kun Niko teki. Alueen sisällä se video. Mitä Antti tekee? Läheltä ylös. Iso on maali, jos mennyt. Thank you.
Soro tekee, Soro tekee, Soro tekee. Hyvä siellä se on. Tekin sen kolme. Kolme sut neljä. Ja 12 maali vastuun.